Sergei Korsunov, PP70, oot 24 vuotta. Ja nyt on muutamia treenejä takana jo täällä kampuksen Dynamon hirviöluolassa. Miltä on tuntunut nämä meisingit täällä? Hyvältä on tuntunut. Ainakin hyvä meininki täällä ja kova tempo. Alright. Mikä sun kimmoke oli, että sä tulit tänne kampuksen Dynamon hoiviin? No ollaan tos Mikolta kuulet hyvä jenki tulossa ja tos Korpelan kanssa oli juttu, että mitäs nyt tehdään seuraavalla kaudella ja juteltiin tos kaikkien kanssa, niin tultiin vähän niin kuin siihen päätökseen sitten, että henkilökohtaisessa kanssa, että tämä on se oikea paikka nyt tulla tänne kehittymään. Alright. Mikä sun odotukset on tulevasta kaudesta joukkueen mukana? Joukkueen mukana, niin kyllä me lähdetään playeripaikka ensin ja sitten siitä loppuun asti ja kultakaula. Alright. Entä terveiset uusille kadyfaneille? Tervetuloa kaikki Monnerilla katsoa pelejä. Ave Jani Korpela, Ilves FS. Olet 19 vuotta ja nyt täällä kampuksen Dynamon paidassa. Miten kummassa päädyit Dynamoon? Kerro pieni hetki siitä. No ei, toi Mikko Kytölä. Juteltiin sen kanssa tuolla Englannissa maajoukkuepelien jälkeen ja se ehdotti mulle tämmöistä mahdollisuutta ja kertoi, että tänne tulisi tuolla tosi kova joukkue ja että on myös hyvä valmennus tulossa tänne ja sitten mä nyt päätin, että mä lähden tämmöiseen projektiin mukaan ja olen ihan iloinen. Luulen kanssa, että kadyfanit on kanssa erittäin iloisia siitä, että sut saatiin tänne. Kerro hieman, mitä henkilökohtaisia odotuksia sulla on tästä seuraavasta tulevasta kaudesta? No tietenkin seuran kannalta niin haetaan ihan sitä kirkkainta tähteä sieltä, eli ja SM-kultaa haetaan, ja sitten varmaan henkilökohtainen tavoite, että vakiinnuttaa nyt pelipaikan uudessa seurassa ja pyrkii pelaamaan niin semmoinen hyviä pelejä. Entä maajoukkueen kannalta, oot kanssa maajoukkueessa päässyt jo hyvin peleihin mukaan ja maajoukkueen toimintaa, niin minkälaiset odotukset maajoukkueen kanssa? No sielläkin on vähän sama homma, että koittaisi saada vakiinnuttua sitä pelipaikkaa ja tietenkin nyt unelman olisi, että pääsisi niihin kisoihin, kun on noin karsinut tuossa vielä edessä, että niitä kohti sitten. Jees, kiitos oikein paljon Jani Korpela ja tervetuloa kadyhirviön hoiviin. Kiitoksia.